Joo, tässä asti ollaan nyt pelailtu, mutta sitten juu. Tätä jäi vähän selvittää, miten vittu tää kenepankki nyt toimii. Ja kumpi oli mulla ja kumpi varastossa. Storet Tonics. Storet Plasma. Joo, ei ja hajuako. Kai se on nyt hyvä sitten. To his fellows, Hiana, of what use are you to me? Those who love him are his subject. For the tyrant accepts only worship or fear. Joo. Jatketaan näihin kuvia tunnelmiin. On vitu hyvä.